Dear family and friends, welcome. We're gathered here to celebrate one of life's great moments, to give recognition to the beauty that is the love of Katri and Artu. They're coming together in marriage. Marriage is a promise, a bond, a shared journey. Today, in all of your presence, they affirm their commitment to one another, not with vows, with their love, and their intention to live a life of love together. I'd now like to invite Heather to come forward and to share some words with us. Khalil Gibranin avioliitto. Rakastakaa toinen toistanne, mutta älkää tehkö rakkautta kahleeksi. Antakaa sen mieluummin olla liikkuvana merenä sielujenne rantojen välillä. Täyttäkää toistenne pikarit, mutta älkää juoko samasta pikarista. Antakaa toisillenne omasta leivästänne, mutta älkää syökö samasta leivästä. Laulakaa ja tanssikaa yhdessä ja olkaa iloisia, mutta antakaa toinen toisenne olla yksinään. Samoin kuin luutun kielet ovat erillisiä, vaikkakin sama sävel saa ne värisemään. Antakaa sydämenne, mutta älkää antako sitä toisen säilytettäväksi, sillä ainoastaan elämän käsi voi säilyttää sydämenne. Ja seisokaa yhdessä, älkäkää kuitenkaan liian lähekkäin, sillä temppelin pilarit ovat erillään, eivätkä tammi ja sypressi kasva toistensa varjossa. Stand here today, not only as a celebrant of this ceremony, but also as Artu's best man. I think Artu is trying to get as much value for money, and so I dual-hatted. Artu and I actually started at Boston Consulting Group, BCG, on the very same day, almost 7 years ago. And from the first morning of working side by side, I've had the privilege of watching his journey, including that one which brings us to this moment here today with Katri. Artu and Katri's story begins, like many modern romances, on Tinder. Katri had already decided she'd give just one more conversation a chance before taking a break. As she says, it turns out that one last try was the one that worked. Their first meeting was a walk in Kalasatwa, where Katri lived, followed by another in the Nuksio forest. Artu still laughs that Katri agreed to go to this isolated forest like so early on. But that was the beginning of something truly remarkable. Neither of them points to a lightning bolt moment when he or she knew the other was the one. Instead, it was a steady unfolding. Artu reflects, it has been a journey together to realise how wonderful Katri is and how much we share the same thinking. Katri echoes this. We just never stopped seeing each other. It just worked. So special, so strong, is the way that they balance one another. Katri admires Artu's calmness. He's patient and steady, even when I bring the drama. In the moment, it can be frustrating, but in the big picture, it's exactly what I need. And Artu treasures Katri's clarity. She has some strong opinions and isn't afraid to speak them. She's practical, and while she calls out my more outlandish ideas, she also gives me the confidence to pursue the realistic ones. Over time, they've learned to speak each other's language. Artu jokes, I know now that Katri's maybe actually means yes. And Katri admits,
that she's discovered Artu's time and distance estimates are best multiplied by a little more than 3. Their shared memories are filled with adventure and laughter. What started as one great trip to California has become an ongoing rhythm of travel, with their seats on Finnair flights, row 3 in the 330 or 350, and a list of favourite destinations like London, New York, Florida, Italy, and Singapore. And along the way there are stories they'll never forget. Like the evening in New York when, over steaks, Katri teased Artu. "If you died right now, you'd be a happy man." Well, moments later, he ended up in hospital with an allergic reaction. But Katri was right there, through it all with him, helping him through it, and they laughed about it. He misses that make their story feel like an act of fate. Realising that they had both been to Legoland as children, just a day apart, and knowing that they would have met at their friend Matthias's graduation party, Matthias is here, had COVID have not cancelled it. And then beyond the big stories, their love is shown in the small gestures. Katri says, "I hate calling customer service, but he's always happy to make those phone calls for us." Artu dreams of climbing mountains, sometimes literally, and Katri brings the wisdom to say maybe no to Everest, while encouraging him to take the adventures that matter. Most of all, Katri says, he puts me first, and I'm part of every plan he makes. It's wonderful to know that I'm truly important to him. And Artu puts it simply, Katri is the one that I can trust, who compliments me and challenges me. That is the beauty of their love, the beauty that we celebrate here today. It isn't built on grand cinematic gestures, but on steady companionship, on quiet laughter, on shared airplane seats, and on the certainty that in every plan, in every single plan, they are each other's first thought. And so today, we don't just celebrate a wedding. We celebrate all the little moments that have come to today to build this most extraordinary bond. Katri and Artu, today you declare before your family and friends that you choose one another in love. I ask you now to exchange rings with one another. These rings are symbols of the love that you share and the life that you will build together. With this exchange, we renew and join you together in marriage. You may now kiss each other. Maybe we give them a round of applause. Melkein kaikki, ketkä
kutsuttiin pääskopulta paikalle. Kiitos teille kaikille jo tähän asti onnitteluista ja tosiaan tervetuloa. Kiva, että sääkin suosi. Päästiin tähän ulos. Tähän tulee melkein liiankin lämmin. Ollaan tässä hetki. Me ottaa vielä tämän jälkeen muutama kuva perheen kanssa. Ja sitten päästään siirtyä tuonne. Kun mennään sisään, niin nuo pöydät on nimetty paikkakuntien mukaan. Ja ne paikkakunnat tulee siitä, että minä tai Katri tai molemmat ollaan asuttu näillä paikkakunnilla. Ja toki meidän oma pöydän nimi on Kansas City. Kuten moni varmasti onkin kuullut, ei välttämättä vielä kaikki, mutta tosiaan meillä tulee muutto. Me muutetaan noin kuukauden päässä Amerikkaan. Ja totta kai me ollaan sitten tosi innoissaan. Ja välillä näytti jo siltä, että me oltaisiin päädytty lähtemään jo ennenkin häitä, mutta lopulta viisumijumalat ei asettunut siitä asentoon. Niin nyt päästään juhlimaan häitä ensin täällä teidän kanssa ja sitten jatketaan työstämistä ja sitten vähän myöhemmin syksyllä lähdetään. Ja käytännössä mun töiden puolesta lähdetään ja meillä kävi sen verran onnellinen tilanne, että Arttu sai myös järjestymään Amerikkaan. Niin mukava sitten päästä yhdessä sinne lähtemään ja sitten rakentamaan omaa elämää yhdessä sinne, että katsotaan minkälainen seikkailu siitä tulee. Mut me ajateltiin, että täällä on, ja meillä molemmilla on paljon kavereita elämän eri vaiheissa, ja sellaisia, jotka ei varmasti tunne toisiaan. Et esitellään kaikki. Meillä on täällä jonkinlainen järjestys, niin ehkä sit voi vilkutella, kun kuulee oman nimensä, ja ehkä mainitaan myös jotain sanoja siinä yhteydessä. Niin, jos mä aloitan, eli ihan ensimmäisenä aloitetaan vanhemmista. Eli täältä löytyy Anna-Riitta ja Juha Vanhojen. Eli ei voi ehkä muuta sanoa kuin, että mun vanhemmat ja totta kai erittäin tärkeässä roolissa täällä. Ja sitten omat vanhemmat on paikalla. Siellä on Liisa ja Heikki. Ja sen lisäksi sisko Hedda ja hänen puoliso Joakim on nyt tuolla. Nyt laitettu hommiin, mutta annetaan kai enemmän kukaan. Sitten jos jatketaan siitä, niin aivan korvaamattomana apuna Jane, eli Kaaso, toinen niistä. Tunnetaan jo ala-asteelta ja kai me joskus nelosluokalla todettiin, että me ollaan aika cool molemmat ja että nyt me ollaan kavereita. Ja sitten toisena Kaasona Krista ja sitten hänen puoliso Kaarle. Ja tässä ehkä kuriositeettina mä oon tainnut tarkalleen ottaa ja puhua ennen Kaarlea. Siis Kaarleen kanssa ennen kuin mä oon koskaan puhunut Kristan kanssa. Konsulttiprojektin teinillä. Ja sitten saatiinkin jo kuulla, we've already heard. Minun suomenkieli on en hyvä. Onko kahvi hyvä? Mutta Paul, you already mentioned where we know each other. So my friend, good friend, Paul. Ja sitten jos jatketaan seuraaviin perheenjäseniin, eli täältä puolelta löytyy mun mummot, Anja Ojala ja Raija Vanhainen, jotka tietenkin on tuntenut mut läpi koko mun elämän ja on korvaamattoman tärkeitä ja ihanaa, että pääsitte myös paikalle tänne tällä kertaa. Sitten mä en nyt näe Mikkoa, Nooraa, minä ei Jonatania missään, mutta luotan, että sieltä jostain löytyy. Eli Mikko on mun kummisetä, tunnilla on myös nimellä Kummikko. Ja tuolta ehkä myös löytyy jonkinlaista kuvamateriaalia, kun Mikko ja minä oltiin aika paljon nuorempia. Sitten jos jatketaan sukulaisilla, niin sitten on Satu Hiltunen, eli mun täti ja kummitäti, ja hänen puolisonsa Jari Haavisto. Satu myös tunnettu koko elämän ajan ja Jari sitten vähän myöhemmässä vaiheessa. Ja sitten mun serkut Sofia Marjo Hiltunen ja heidän puolisonsa Henri ja Jyri. Sitten voidaan siirtyä mun sukulaisiin. Täällä on paikalla setä Make siellä ja hänen puoliso Marja.
Ja sitten on tähti Mervi. Ja hänen itse asiassa Mervin lapsi Sara taitaa olla siinä vieressä. Joo. Ja puoliso Juha on siellä. Ja heidän eikö se ole 2-vuotias lapsi Seera? Joo. Äiti on paikalla. Paras näkymä. No niin. Sitten täällä on aika monta serkkua. No Sara oli tietysti myös serkku, mutta sitten on Miikka puolisonsa Johannan kanssa. Ja sitten on Miikan lapsi Heidi. Ja hänellä oli puoliso myös mukana Vilho. No niin, oli mukava tavata. Ja sitten oli myös serkku Mia siellä. Ja sitten vielä jatketaan serkuilla on Mari ja hänen puolison Parvesi. Ja sen lisäksi on mun kummitäti Virpi päässyt paikalle siellä. Noin, ja nyt kun sukulaiset on esitelty, niin totta kai meillä on myös paljon rakkaita ystäviä aikojen saatossa. Eli jos aloitetaan... Ei ole keitetty 2 kertaa. Se on muuten muotia, mä oon lukenut sen. Ei ole. Saanko me joku countdownin?
1, 2, 3. Kuulee ja näkeekin kohtuullisesti. Tämä on aina tämmöinen morsiamen isän kiitollinen tehtävä. Joku sanoo sitä epäkiitolliseksi tehtäväksi, mutta minulle tämä on pelkästään kiitollinen tehtävä hoitaa ja kertoa muutama sana Katrista ja Katrin elämästä ja meidän elämästä näin matkan varrelta kaiken kaikkiaan. Ei mitään sellaista, mitä Artun tarvitsisi huolestua tässä vaiheessa vielä, mutta aina jotain kuitenkin. Lähdetään aivan sieltä Katrin lapsuudesta liikkeelle. Kun luonnehdittiin Anskun kanssa Katria tällaiseksi kiltiksi lapseksi. Sen kanssa pärjättiin pääsääntöisesti hyvin. Se oli lapsi, joka oli varovainen monellakin tapaa. Polvet ei ollut käytännössä katsoen koskaan rikki, paitsi ylläreissulla Floridassa, Naplesissa tapahtui sitten sellainen katastrofi. No kuva ei ole nyt sieltä, mutta taisi olla äskettäin sieltäkin tuleva kuva. Sitä polvia sitten paikkailtiin siellä Naplesin yhdellä parkkipaikalla ja siitä meinasi syntyä tämmöinen elämää suurempi kysymys, mutta se oikeastaan jäikin Katrilla ainokaiseksi tämmöiseksi polvivaurioksi. Ja se kertoo aika paljon, että jos lapsi on sellainen, että näin ei pääse tapahtumaan. No mitä Katri leikki? Niin yksi sellainen lempiharrastus Katrilla oli se, että erityisesti papan kanssa se tykkäsi järjestellä kiven oli se mieluisin harrastus. Ja kun me oltiin lomamatkoilla eri puolilla maailmaa Katrin kanssa, niin Katri salaa keräsi matkalaukkuun kiviä. Se kulki rannoilla, kaduilla, löysi mielenkiintoisia kiviä ja piilotti niitä sitten matkalaukkuun. Ja me ihmeteltiin, että kun matkalaukun paino kasvoi enemmän kuin ostusten verran paluumatkaa varten, niin sieltä löytyi kotona sitten yleensä pyöreitä kiviä. Muita tämmöisiä mukavia leluja Katrille oli tyhjät meikkirasiat. Jostain syystä nämä tyhjät meikkirasiat oli erityisesti kuulipunat, kaikki tällaiset, jotka kuuluu kai joidenkin tyttölapsien harrastuksiin ainakin. Sinänsä kaikki muut peruslelut, niin ne otettiin vastaan, mutta yleensä ne sitten sivutettiin aika nopeasti ja sen jälkeen palattiin näihin meikkeihin, kiviin ja kuulipuun. Katrilla oli kaupoisa tapaa aina kadota. Ja mistä Katri sitten yleensä löytyi? Kenkäosasta. Tällaisia tapauksia sattuu aika montakin, että milloin Prismassa, milloin missäkin, ja se otti hatkat siitä ja ensimmäisenä Ansku yleensä sitten alkoi miettiä, että mistä se löytyy, mutta tavanomaisesti opittiin siihen, että kenkäosasto on se mieluisa osasto. Kaupoissa sattui kyllä monenlaisia asioita. Anskulla ja Maritalla hukkui lapsikerran tuonne Lontoon Selfridgein tavarataloon. Meille soitettiin, me oltiin tuon Annun kanssa käyty ostamassa muistaakseni moottoripyörä minulle ja automatkan aikana meille soitettiin, että nyt on Katri hukassa ja paikkana ei ole yhtään sen suurempi eikä pienempi tavaratalo kuin Selfridge Lontoon keskustassa. Ja siinä vaiheessa piti vaan todeta, että nyt ilmoitatte henkilökunnalle, että kyllä se sieltä jostakin löytyy, ja niinhän se löytyi sitten henkilökunnan huomasta kakkuhuoneesta. Ja Katrin mielestä se oli niin kuin harvinaisen mukava ja hyvä paikka kadota, kun lapset otetaan talteen tämmöiseen kakkuhuoneeseen.
Katri viihtyi aina erinomaisen hyvin tuolla mummujen ja pappojen tykönä Kemissä ja Keminmaassa. Ensinnäkin siellä oli hyvä täyshoito, siellä oli tarjoilut juuri toivomuksen mukaisia, mutta siellä oli sitten tällaisia harrastuksia kuin kukkien poimintaa, uimassa käymistä, teltassa nukkumista Suvi ja Marjun kanssa. En muista enää, että selvittiinkö siitä yöstä sitten läpi saakka, mutta ainakin sitä aloitettiin sitä nukkumista siellä teltassa. Ja luonnollisesti minun äitini ja isäni, eli mummun ja papan matkailuauto oli sellainen, joka viehätti ja kiinnosti kovasti ja siitä hän aina kovastikin piti. 1-vuotiaaksi tultuaan me oltiin yhdessä reissussa Anskun kanssa ja mummu ja pappa palautti Katrin sitten hoidosta takaisin Ouluun. Katri oli sen täyshoitoreissun jälkeen sitä mieltä, että hän lähtee takaisin Kemiin, että hän ei halua välttämättä päätyä meidän hoitoon enää sen jälkeen Oulussa. Se kertoi paljon siitä, että minkälaista vastaanottoa siellä Kemissä oli tarjolla ja miten sitä hoidettiin. Meillä on ollut perheen kesken aina tapana jopa näihin päiviin saakka, että jouluja vietetään paljon tuolla Kemissä ja Oulussa. Suvi ja Marjo on tietenkin sitten ollut niitä Katrin joulukavereita aina ja se oli mielenkiintoista seurata tämä joulupukkiin uskominen. Kukin vuorollaan lopetti sitten joulupukkiin uskomisen. Se oli itse asiassa Suvi, joka tietenkin vanhimpana ensimmäisenä oivalsi, että tämä tarina ei kaikilta osin voi pitää paikkansa. Ja Suvi sitten vuorollaan näille jokaiselle, eli Marjolle ja Katrille paljasti tämän suuren salaisuuden, mutta oli se nyt kuitenkin sellainen asia, että aina joulua lähestyttäessä kaiken varalta oli parempi alkaa uskomaan joulupukkiin, koska jos alkaa kyseenalaistamaan sitä, niin siinä on aina se suuri riski, että jää myös sitten ilman lahjoja. Lopulta kun kaikki tiesi, että joulupukkia ei ole, niin se taisi olla Marjo, joka alkoi joulupukiksi sitten näyttelemään sitä roolia. Tämä joulupukki oli sinänsä kummallinen asia, että se meni aina täydestä. Joulupukki tuli sisälle pienen säkin kanssa ja jostain syystä sillä oli kuitenkin sitten loputtomasti jakaa niitä lahjoja paljon enemmän kuin mitä siihen pieneen säkkiin mahtui, mutta ei tätä kukaan huomannut koskaan ja näin se meni. Tuolla Keminmaassa, joka oli siis Anna-Riinan äitin ja isän paikka, oli myös joulu aina ja otettiin joulua vastaan. Sinne joulupukki ei jostain syystä koskaan ehtinyt sisälle saakka, vaan kävi ainoastaan koputtamassa oven pieleen ja jätti sen säkin siihen oven taakse. Joulupukillakin on omat kiireensä, se ei aina kaikkiin paikkoihin ehdi. Koulut Katrilla meni aivan mukavasti, voisi sanoa hyvin. Kun me kysyttiin kokeiden jälkeen Katrilta, että miten kokeissa meni, niin vastaus oli aina, että ei voi tietää. Ja lopputulos oli yleensä se, että sieltä tuli 9 tai 10, mutta aina kun kysyttiin, että miten se meni, niin vastaus oli, että ei voi tietää. Hänellä oli jo silloin minusta tämmöinen insinöörimäinen uteliaisuus ja kyllähän mua haastoi aika paljon. Hän teki teräviä kysymyksiä, miten joku asia toimii, mikä asia on mitenkin. Ja sitten kun mä selostin ja kerroin, niin seuraava kysymys oli, että mistä voit tietää? Eli siihen aina liittyy tämä kyseenalaistamisen rooli joka tapauksessa. Analyyttisyyttä, järjestelmällisyyttä, mitä nyt on sitten työssä tarvittu varmaankin senkin jälkeen, löytyi jo silloin aika paljon. Joitakin tulee mieleen, täällä on tuttava pariskunta Vertti ja Aino, joiden kanssa oltiin tuolla Rastilan leirintäalueella asuntovaunujen ja autojemme kanssa. Ja
Siinä oli sitten hetki aikaa äiti hukassa, niin Katri meni tomerasti Ainon tykö ja ilmoitti, että nyt järjestetään hätäkokous, kun äiti on hukassa. Ja kaipa sitten tällainen hätäkokous järjestettiin. Aivan samalla lailla, kun Katri oli 5-6-vuotias, niin hän kirjoitteli kaikenlaisia listoja ja luetteluita erilaisista asioista, milloin mistäkin aiheesta, mutta kynä pysyi kädessä. Katri on tietenkin elämänsä aikana ollut monenlaisissa tapahtumissa mukana. Minun työt on vienyt meitä aina milloin minnekin ja Katri on sitten tietenkin saanut monenlaista hoitoakin. Katria on kuskattu milloin firman edustusmersulla päiväkotiin ja haettu sieltä. Välistä on Petteri Lontoossa kuskannut Katria johonkin osoitteeseen. Välistä hän on ollut joidenkin tavarantoimittajien järjestämillä matkoilla päivähoidossa ja hiihtokilpailuissa, voittanut siellä hiihtokilpailupalkintoja, jossa varmaankin suoritus ei ollut tärkeä, vaan osallistuminen. Ja taitaapa Katrilla olla poroajokorttikin ansaittuna, sellaisenkin suorittanut jossain tilaisuudessa. Sellainen asia, joka liittyy tähän Katrin mielenkiintoon ja ihmettelyn aiheisiin, on nyt tuolla bingokortissakin mainittu. Eli Katri aina taivasteli minulle, että tämä on ihmeellinen asia tämä no niin, kun sillä voi monenlaisia asioita perustella. Mutta Katri oli hirveän tyytyväinen, että kun oli tylsiä paikkoja, vaikkapa oltiin ostoksilla Bauhausissa, niin se kuumeisesti odotti, että milloin mä sanon no niin, koska se tarkoitti, että nyt lähdetään kotiin. Yleensäkin se aina merkkasi sitä, että siirrytään agendassa seuraavaan vähän mukavampaan vaiheeseen. No sitten myöhemmin meillä tuli tämä vaihe, että muutamme Lontooseen. Ja Katrilla oli valtava innostus Lontoon suhteen noin muuttamisen osalta, kaikilta muilta osin, paitsi yhden asian osalta, rokotus. Ja siitä meinasi tulla tämmöinen elämää suurempi kysymys, että kaikilta muilta osin Lontooseen muutto on kiva juttu, mutta kun ne tarvii ne rokotukset ennen sinne lähtöä. Ja se olikin sitten varsinainen ohjelmanumeroinen rokotusten hankkiminen. Siinä tapahtui karkaamisia ja siinä tarvittiin lisävoimia paikallaan pitämiseen, että ne rokotukset saatiin suoritettua, mutta kyllä ne kaikki sitten tuli hoidetuksi ja Lontooseen päästä. Kaverin pongaaminen Lontoossa oli tietenkin alkaa päälle hyvin tärkeä juttu ja me satuttiin muuttamaan sellaiseen, miksi sitä sanoisi, rivitaloalueeseen, jossa asui sitten paljon muitakin ulkomaalaisia ja oli varmaan niin kuin aivan ensimmäisiä päiviä, kun Ansku ja Katri oli sitten käymässä Marks Spencerissa, niin siltä reissulta Katri pongas heti niin kuin ensimmäisen samanikäisen kaverin Alisonin siitä samasta talosta ja siitä sitten lähti totta kai hyvä ystävyys liikkeelle ja siihen liittyi sitten yhteistä koulumatkaa. He olivat vähän eri kouluissa, mutta sama koulumatka, kävelymatka oli sama suunta. Tietenkin vanhempien johdolla oli uimista, oli mukavaa yhdessäoloa. Ja tuli siellä Katrista erille siihen aikaan tämmöinen, voisi sanoa, että luovapiirrekin, joka on tietenkin insinöörille aika harvinaista. He järjestivät tämän Alisonin ja sitten tämän Meganin kanssa tämmöisiä yhteisiä musiikki- ja teatteriesitystapahtumia, joissa he ensin kirjoittivat käsikirjoituksen, näyttelivät sen, harjoittelivat ja näyttelivät sen, kutsuivat yleisön paikalle ja
sitten luonnollisesti odottelivat, että siitä vielä joku arvostelukin yleisöltä tulee. Katri soitti, tai oikeastaan aloitti pianonsoiton Suomessa ennen Englantiin muuttoa, jatkoi pianonsoittoa siellä. Kun siellä piti valita koulussa toinenkin soitin, niin Katri valitsi sitten klarinetin. Ja soitti siellä sitten muun muassa klarinettia koulun bändissäkin, ja joka nyt sattumalta jazzmusiikkia tuntee jonkin verran, niin tämmöinen kuin Mornington Cloquet oli sitten sattumoisin Katrin klarinetin soiton opettaja, joka on itse asiassa aika tunnettu brittiläinen jazzmuusikko, jazz-saksofonisti virallisesti. Katri lopetti sitten klarinetisoiton Suomessa. Hän meni Malmilla tällaiseen musiikkiopistoon, tai miksi sitä halutaan kutsua, niin sellaiseen mukaan. Ja siellä oli epämukava opettaja, ja oikeastaan klarinetisoitto taisi jäädä siihen, ja sitten vähän myöhemmin on tuo pianosoittokin jäänyt vähemmäksi. Kielitaito kehittyi tietenkin Lontoon aikana todella hyvin. Meillä oli paljon näkemyseroja Katrin kanssa siitä, että miten englantia puhutaan. Katri yritti opettaa minua aika monessakin yhteydessä siitä, miten asioita sanotaan, miten niitä lausutaan. Mutta sitten toisaalta, kun Katri aika monta kertaa kuuli autossa pidettyjä palavereita istuessaan takapenkillä, kun minä puhuin jonkun ulkomaalaisen alaiseni kanssa, niin hän toisaalta väitti sitten, että hän ei ymmärrä sanaakaan, mutta jostain syystä te näköjään pärjäätte kesken. Eli tärkeää ei ole se, miten asiaa puhutaan, vaan se, onko siinä sisältöä vai ei. Ja toisaalta sitten, kun Katrilla oli joskus sanat hukassa ja jotakin yritettiin Katrille opastaa tai sanoa, niin Katri vastasi meille, että meidän koulussa tämä ei make sense. Hän ei sitten löytänyt sitä, että miten tämä suomeksi sanoo.